että ilmaisten ruskeinen pullojen tänne. Että mun yksi kaveri loi kutsu tänne ja mulla on myös leffa Suho ja kumppaneiden kanssa. Ja haluttiin vaan tulla varastaa pari kaljaa ja syömään ilmaista ruokaa. Ja sitten lähdetään diggailemaan jotain eläviä kuvia. Sä kun kuitenkin katselit osasken näitä, tässä on mukeja ja vaikka mitä muita. Että täällä on... Joo, ei ole vitu hyvä kauppa siinä mielessä, että mä oon hirveen friikki sydänmuotoisia asioita. Mä keräilen stökiksiä. Yllätys. Niin ne on ollut hyvä krääsä aina. Sanotaan, että löytyykö tästä tänään jotain vielä. Otetaan alusta!